Gabriel Garcia Xatart, Gabri Xatart, 33-vuotias, ja hän nousee sitten tällä hetkellä liigan nuorimmaksi päävalmentajaksi. Sitä ennen tuttu mies myös Ekenee CFstä, kun siinä vilatti myöskin kotijoukkueen luotsi Jyrki Ahola, ja samaan aikaan tämä ottelu Raatin stadionilla käynnistyy AC Oulu. KTP, AC Oulu vahvuuteen loppukauden lainasopimuksella. Nyt katsotaan Alainen Velin laukaus, johon venyttää itsensä tielle. Jan Filion, komea torjunta siinä, ja KTPlle ensimmäinen vaarallinen maalintekopaikka. Siinä hyvä seinä Laaksosen kanssa. Arrange. Nyt vaikuttaa hyvältä KTPn peli tällä hetkellä. Agiri keskittää. Siinä on Laaksosen paikka, mutta ei napsua Ivan kohdilleen. Ensimmäinen pusko. Sitten katsotaan, mikä on AC Oulun vastaus. Siellä Rafinha menettää pallon keskiympyrän kaarella. Evellä. Ramadinga ja mukana hyökkäyksessä, ja hän se pääsee maalipaikkaan ja iskee KTPn johtoon. 10. peliminuutti täyttyy, kun David Ramadinga iskee pallon vanhan seuransa nuottaan. Se on Ramadingajelle kauden toinen osuma. KTPllä vahva alku Oulun maanantai-illassa, ja se lähtee Rafinhan pallon menetyksestä siinä. Prassi, toppari törmää kahteen vihreään paitaan, ja Alainen Vellä maalisyöttö Ramadingajelle, ja sieltä lirattaa längestä sisään takanurkkaan. Tässä vielä kertaalleen päästään ihastelemaan ja namuttelemaan tätä hienosti rakennettua maalia. Heikkilä. Pääsee Heikkilä keskittämään, ja siihen tulee Jokelaisen eteen kuin tarjottimelle tämä paikka, mutta ei kunnon viimeistelyä vielä, paine jatkuu. Rafinha lähtee haastamaan sieltä keskustan kautta, ja hieman sieltä Lepola joutuu maaliviivalta kuikkimaan muurin ohitse. Rucci antaa keskityspalloa, ja siitä joutuu tällä kertaa hieman eri variaatioita noissa erikoistilanne kuvioissa. Siihen tulee Lassi Nurmokselle, mutta hän ei kunnon puskua tuosta pomppivasta pallosta saa aikaiseksi. Nyt tulee Jokelainen sieltä hieman vastaan palloa hakemaan. Pallo pelataan kuitenkin laitaan Heikkilän kautta Jokelaiselle. Ja nyt hyvä syöttö Heikkilälle, ja siitä olisi voinut jopa itse laukua, mutta päättääkin tarjoilla vielä Ölanderille. Ja Lepola jättää purkuvastuun Mohamedou Sissokolle, jotta rikotaan tuomariston mukaan tilanteessa. Kallinen pääsee etenemään hyvää vauhtia aina sinne 16 saakka. Mies laukoo, ja sen torjuu Anton Lepola. Katselemaan laikaan, missä muut pelaajat ovat. Nähdäänkö toistamiseen mieheltä laukaus. Nurmela lähtee vastavuoroisesti laukomaan. Se kilpistyy kotkalaispuolustukseen. Malolo yrittää samoin. Se blokkaa Johannes Laaksonen. Oulu saa riistettyä pallon. Sitten laukoo Nurmos, ja niukasti ylitse. Ja Nurmoksen laukaus, se ottaa matkalla osumaa kotkalaispelaajiin sen verran, että tuomaristo näyttää kulmalippua. Ja oululaismiehistö on levittäytynyt siihen lähelle 16. Rutsin laukaus. Sen torjuu Anto Lepola kulmapotkuksia. Saa siitä katkon aikaiseksi, ja saa jatkettua eteenpäin. Eerola ei ole paitsiossa. Yksi näistä kuitenkin on, ja hetken aikaa joutuu mies odottelemaan muita kanssapelaajia mukaan. Lähtee siinä odotellessa itse haastamaan. Sitten pelaamista toiseen aaltoon Agiri, ja lopulta Aapo Heikkilä. Heikkilä pelaa vielä pystypallon Kallisille, ei lähde sitä itse haastamaan, ja sitten kuin tuon maalin jälkeen paikkoja ei ole tainnut yhden yhtä siunaantua vierasjoukkueelle. Nyt tulee Samu Alanko, matalaa palloa jälleen maalille, ja siinä on Aapo Heikkilä jalkoineen välissä, mutta
Nurmela. Alanko. Jälleen haaston paikkaa. Mies lähtee laukomaan ja pallo kuitenkin takaisin kotijoukkueen haltuun. Kähkönen. Alanko, matala keskitys. Rafinha on siellä boksissa. Hieman kopisee Alangon jalat Laaksosen jalkoihin ja Laaksoselta taklausyritys. Siihen ei kuitenkaan kukaan jää alle. 80. peliminuutti käynnissä Oulun Raatin stadionilla. Raatin lehterit kaikuvat jälleen rytmikkäistä aplodeista, kun Kallisen Pusko lähtee ja sinnehän se menee. Ja nyt se merkataan sitten Rutsille. Tätä maalia ei kukaan omaksi enää tuomitse. Roger Bonabadia tasoittaa tämän kamppailun 1-1. 80. peliminuutti, kuten sanottua, on käynnissä. Ja se Oulu on tullut tässä kamppailussa ansaitusti tasoihin. Kun Kotkassa syntynyt täysosuma merkittiin Anton Eerolan omaksi maaliksi. Ja lisää tulee! Nyt pääsee puskemaan puolestaan Anselmi Nurmela ja ei mene paljoa ohitse. Ei mene paljoa ohitse. Kumpaaro topparin tontille ja Anttila sitten laitaa nämä. Sadat laukoo vasurillaan. Okumbaro ottaa Agirin mukaan ja Agiri lähtee virittämään ja siinä joutuu sitten Filionkin pitkästä aikaa torjunta töihin. Ja näin soi loppuvihellys Raatin maanantai-illassa. KTP tuore valmentaja siinä valkoisessa paidassaan Gabriel Garcia Xatart avaa oman päävalmentaja uransa Veikkausliigassa. 1-1 tasa tuloksella.